Siinä naisessa on jotain outoa. Huomaa, ettei hän ole niin kuin muut naiset. Hän on tosi nuoren näköinen, ehkä 25-vuotias, korkeintaan. Kasvot ovat vähän kuin kissalla, pieni pystyn nenä. Kasvojen muoto on pikemminkin pyöreä kuin soikea. Otsa on leveä, korkeat poskipäät, mutta sitten kasvot kapenevat jyrkästi, niin kuin kissalla. Entä silmät? Vaaleat, melko varmasti vihreät. Hän siristää niitä, jotta olisi helpompi piirtää. Hän katsoo piirroksensa mallia, eläintarhan mustaa pantteria, joka oli ensin aivan rauhallinen, makasi siinä pitkällään häkissään. Mutta sitten tyttö kolisutti maalaustelinettä ja tuolia, ja pantteri näki hänet, ja silloin se alkoi vaeltaa häkkiä pitkin ja karjua tytölle, joka ei ole osannut päättää, millaisen varjostuksen tekisi piirrokseen. Luin äsken otteen romaanista Hämähäkkinäisen suudelma. Sen on kirjoittanut argentiinalainen Manuel Puig vuonna 1976. Suomeksi se ilmestyi vuonna 2009 Tarja Härkösen kääntämänä. Hämähäkkinäisen suudelmassa ei ole lainkaan perinteistä kertojen ääntä, vaan romaani on kirjoitettu kokonaan dialogin muotoon. Lisäksi teoksessa on useita psykoanalyyttis-teoreettisia alaviitteitä, jotka muodostavat leipätekstin kanssa lisädialogin. Romaani sijoittuu 1970-luvun sotilasdiktatuurin hallitsemaan Etelä-Amerikkaan. Teoksessa kaksi vankia, vallankumouksellinen Valentin ja homoseksuaali Molina, jakavat saman sellin. Molina selostaa romaanin mittaan suosikkielokuviensa tapahtumia Valentinille hälventääkseen vankilaelämän karuutta. Puig lähti vuonna 1973 maanpakoon Argentiinaan ja sieltä Yhdysvaltoihin. Hämähäkkinäisen suudelma julkaistiin alun perin Espanjassa, sillä teos kiellettiin Argentiinassa ja se oli pitkään pannassa myös muissa maissa.